Nyt lähdetään myymään. Hei. Hei. Olen Benjamin Kurkila Kirkonkylän 4A-luokalta. Keräämme leirikoulua varten rahaa. Tahtoisitko sinäkin tukea meitä? Joo, kiva juttu, että saat jotakin, mitä sulla lienee se. Aatteita. Minulla on suomalaisia valitettavasti, jotka suavuuttelevat. Ne on mieluisia. Katsotaanpa. Monenlaisia. No niin, ja mitäs nämä maksaa? 18 euroa. Miten? 18 euroa. No, olepas hyvä. Minun sattuukin olleen rakkaa. Kiitoksia. Kiitos kannatuksestamme ja hyvää päivän jatkoa. Ole hyvä ja kiitos sinulle. Hei hei. Hei hei.